Ja se on morjesta pöytää. Se on Suomisen Veikko täältä Turusta. Ja ennen kaikkea tervetuloa tänne meidän Pitteraan Pikku Pitti-pajaan. Tässä on nyt sitten tosiaan meidän ihan ehkä ensimmäinen YouTube-video. Ja tosiaan kerrotaan nyt vähän ensiksi tietenkin, että ketä ollaan, mitä tehdään. Pittera on siis tämmönen IT-alan yritys. Ja me huoletaan, korjataan kaiken näköisiä tietokoneita, telkkareita, puhelimia ja pelikonsoleita. Siellä löytyy kans hyllystä. Ja näin ollen me myös haluttiin alkaa tekemään tämmöisiä videoita ja näyttää vähän, että mitä kaikkea me puuhataan. Ja ennen kaikkea, tää ei ole aina ihan niin yksinkertaista. Aina välillä saa hakata päätä seinään, raapia päätä. Niitä me halutaan nimenomaan niin kuin näyttää. Eli ei ole aina silleen, että vaan ruuvataan kaikki on tosi hienoa, vaan joskus vaan voi mennä joku aivan p***leen. Ja näin ollen, mulla on yksi tämmönen pikku prokkis tänään tulossa, eli asiakas toi yhden koneen, tai itse asiassa 2, joo. Ja se mitä me tullaan nyt tekemään, niin on vähän spesiaalimpi. Ja sit sekin, että me ei ehkä haluta lähteä tässä tekemään mitään semmoista niin kuin suoranaista mainosmerkinöintivideo-juttua, vaan tehdään ihan rehellisesti hommia. Ehkä meillä on jotain kivoja pikkuprokkiksi, räjäytellään tietokone. En tiedä. En tiedä, lähdetäänkö me räjäyttelemään mitään koneita. Eksitäänkö me jotain jänniä. Sen mä voin itse asiassa ehkä näyttää täältä jo, mitä sieltä saattaa olla tulema. Mutta tästä ei sen enempää. Katsotaan ehkä sitten myöhemmin. Mutta siis kaiken näköisiä prokkiksia voidaan mahdollisesti keksiä. Kaikki tämmöisistä rikkinäisistä jutuista ja näin, mutta testailla ja niin edelleen. Mut kyllä, tervetuloa kanavalle ja lähdetään hommiin. Jos muuten tulee jotain mieleen, että mitä kaiken näköistä kivaa ja hauskaa voidaan ehkä keksiä, niin ei muuta kuin vaan laittakaa kommenttiin, niin kahtellaan. Otetaan kaikki pöljät kirjat vastaan ehkä. Ja nyt kun ollaan toimistolla, niin otetaan vähän kenkuloita poistusta. Ja sitten ehkä se tärkein juttu, kastellaan nämä meidän toimistokukkaset täällä. Oletteko nähneet ikinä tällaista erittäin hienoa istuvaa buddhaa? Hän istuu nyt siellä kukkasen. Lappari auki. Takki pois ja mikki talteen. Ja ei sitä muuten jaksa, jollei ota tätä energisoivaa juotavaa. Ai että. Kyllä tänään jaksaa. Ja jotta saadaan jonkunnäköistä kuvamateriaalia vähän eri suunnista, niin otetaan tosta tommonen SJ-kamin kamera, niin asetellaan se tuonne kumpaan suuntaan tää nyt menikään. Joo, eihän tää nyt onnistu sitten niin lainkaan. Eihän tämä nyt. Menetkö sinne? No niin, jo alkoi lyyti kirjoittamaan. Siellä on paikallaan. Tudi. Ja välihörppy. Joo, tarttis joku päivä kans käydä tää hylly läpi. Ei tän mikään hirveä kaaos oo, mutta on siellä noita tyhjiä laatikoja, mitä tarttis heittää pois. Ja pleikkari 5 kuntoon. Sitten pistetään työkalut kans tohon valmiiksi. Puhallanta, jos tarvii jotain pölyjä puhaltaa, ja sitten vähän pipaa. Varmaan joudutaan puksamaan kumminkin juttuja ja sitten vielä nippareita. Uskoisin, että näillä nyt jonkun aikaa tarvitaan ja tommonen sinne vielä sekaan. No niin, tehdään tämmöistä pientä jälkituotantoa, koska nyt kävi niin, että mulla katosi osa videomateriaalista jonnekin pittiavaruuteen. Mutta jotta te tiedätte vähän, että mitä tässä tällä videolla nyt niin kuin tapahtuu ja tällä prokkiksella, niin asiakas toi siis yhden pöytäkoneen ja sitten yhden tyhjän kotelon.
Mutta ensisijainen juttu, mikä tässä nyt oli se, että asiakas halusi, että vaihdetaan tuohon näyttikseen AIO-jäähy. Eli pitää siis purkaa koko näyttissä sitten tilalle AIO-jäähy. Ja tässä tulee nyt sitten kanssa näkymään sekin, että me joudutaan nyt sitten vaihtamaan se koko sisusta myös sinne uuteen koteloon, koska ensisijaisesti haluttiin jättää se sinne vanhaan, mutta nyt kun yksinkertaisesti sinne ei vaan mahdu, niin meidän on pakko siirtää sitten se koko sisusta sinne uuteen. Mutta eipä siinä tälleen niin kuin näin lyhykäisyydessään, eli meillä on siis tämmöinen niin kuin näyttiksen AIO-jäähy prokkis tässä meneillään. Mutta mennään katsomaan, miten tässä kävi. Semmonen pikku homma tässä nyt ois, että tarttis siirtää toisen kotelon sisusta toiseen.
nyt kävi sit silleen, että nämä Aijo-jäihin mukana tulleet lämpötyynyt, ne ei riittänytkään, vaikka niiden olisi pitänyt riittää. Ja mulla ei nyt sattumoisin ollut sopivan paksusta tyynyä enää. Joten oli pakko tilata sitten lisää. Ja jatketaan sitten seuraavalla kerralla. Kello on semmonen, klikataan. 13 yli 12 yöllä. Hyviä hommia. Ei mitään. Katsotaan, tehdään nyt konetta tosta vähän pidempää. Niin. Mutta siis jatketaan koneen kasaamista nyt joka tapauksessa niin pitkällä kuin pystytään. Joo, eipä siinä. Että semmonen homma se. Joo. Mä päätin tosiaan, etten jatka enempää ton kasaamista. Kello oli kumminkin jo sen verran. Joten uusilla silmillä mennään vähän nyt sitten tsekkailemaan sitten vähän paremmin. Lämpötyynyt edelleen puuttuu. Ne odottaa, että mä saan sen paketin tänne, kun tilasin sitten heti, kun huomasin, että niitä uupuu ja niitä tarvitaan. Mutta sitä ennen voidaan laittaa tuo kone joka tapauksessa kasaan valmiiksi kaikin muiden osalta. Niin saadaan tuo homma silleen aika pitkälle. Mutta ei ollut mikään semmonen simppeli homma sit loppupeleissä, että ei sopinut tosiaan tuohon vanhaan koneeseen tai koteloon ja sen jälkeen sitten pitikin kasata koko homma tonne uuteen koteloon. Semmoista se väli on, mutta ei mitään, mennään hommiin. Kuka piru vie on keksinyt tämmöisen homman, että täytyy näitä johtajia pitää tälleen niinku erikseen? Miksei niitä voi niputtaa semmoisen hienoon sukkaan? Miksi? Kuka samperi siellä on keksinyt tommosen idean? Neropatti. No ei siinä, selvitellään ja ruvetaan sitten vaan niputtamaan netisti. Ei siinä, jatketaan. Luukku auki.
Joo. Nyt mun täytyy vähän tutkia tässä hetken aikaa, että kun tässä on nyt tosiaan semmonen homma, että tuolta aikaisemmasta AIO-jäähystä, mikä tulee tuonne prossuun, niin senhän tulee nyt näitä erinäköisiä johtoja. Ja nyt se, että riittääkö tuolla emossa näille kaikille paikkoja, kun tähän tulee myös sit se näyttiksen. Niin joo. Niin täytyy vähän tutkiskella. Onhan tää tämmönen. Ja edellisessähän siis oli ratkaistu se niin, että, tai kotelossahan oli valmiina niin kuin tämmönen niin kuin siellä kiinni, mikä on siis todella kätevä. Joo. Mutta ihmettelen, miksei tämmöisessä kotelossa ole esimerkiksi mitään tämmöistä vastaavaa. Ajattelin, että siis jos mä olisin vaan ottanut tämän tuolta irti ja laittanut sen tonne, mutta kun mä en haluaisi jättää sitä silleen tonne minnekään niin kuin lillumaan. Olisi kiva kiinnittää se jotenkin järkevästi, mutta joo. Funtsitaan. Kyllähän näitä ratkaisuja löytyy. Eipä siinä. Täytyy vaan miettiä asiakkaan kanssa, mitä tehdä. Hyvä, jatketaan. No niin, paketti ei ikinä saatunut, mutta ei hätää. Onneksi on kollegoita olemassa, joten mä kävin hakemassa häneltä nyt sitten. Onneksi löytyi lisää tyynyä, eli näillä päästään jatkamaan sitä näyttiksen tyynyttämistä.
Ja siinähän se sitten olisi. Eli siinä on tosiaan toi vanha kotelo tyhjänä ja uusi kotelo, niin siellä on kaikki se sisustat vanhasta ja tehty sitten se aioon jäähyvaihto. Mutta asiakasta tulee tänne kohta noutamaan. Ja näin saatiin sitten homma päätökseen. Asiakas kävi just tuossa hakemassa koneensa takaisin. Näin ollen viikonloppu on ohi. Ja saatiin tehtyä se, mitä oli alun perin sovittu, eli vaihdettu sitten siihen näyttikseen se AIO-jäähy. Ja ekstrana sitten siirrettiin se koko sisusta sinne uuteen koteloon, koska se jäähyhomma ei olisi ikimaailmassa, se ei olisi mennyt siihen vanhaan koteloon, eli päädyttiin siis tähän ratkaisuun. Mutta sitten tullaan siihen, että kun lopussa oli tosiaan sit se, että mä sanon niitä piuhoja sinne AIO-pumpulle, niin kun siellä ei riittänyt siis emossa kaikille paikkoihin. Eli se olisi vaatinut sitten sen jakajan. No mulla nyt ei sattumisi ollut sitä hyllyssä, mutta sitten kun asiakas oli toisesta kaupungista, niin vähän kauempaa, niin hän sitten sanoi, että hän hoitaa sitten loput, että no hätä. Ja totta kai aina vähän ärsyttää, kun homma jää omalta osalta kesken, mutta kun se on kumminkin asiakkaan kanssa sovittu näin, niin kaikki hyvin. Et ei siinä. Homma kondiksessa ja näillä mennään eteenpäin. Että sellainen. Tuossa nyt jälkikäteen juteltiin asiakkaan kanssa. Ja ruvettiin ihmettelemään, kun se pumppu tekee ihmeellistä ääntä. Mä en voinut siis testata sitä, koska mulla ei ollut niitä piuhoja. Ja se pumppu rupesi tekemään siis jotain ihmeellistä ääntä. Ja sitten nyt jälkikäteen sit selvisi, että tämä on hyvin spesiaali AIO jäähy, kun sinne täytyy erikseen se laittaa se neste. Vaikkakin näissä kaikissa AIO-jäähyissä on aina valmiina, niin kuin sen AIOn idea on nimenomaan se. Mutta syystä tai toisesta tämmöisessä ei ollut, ja tämä on siis jotain kiinalaista kuviota, mitä tähän oli muutenkin vähän tuntemattomammin merkki, niin sehän meni sitten ihan pyllylleen se homma. Eli se olisi pitänyt sitten niinku lisätä sitä nestettä sinne vielä. Eihän tätä tullut tietenkään mieleen, koska AIOssa on just se pointti, että siellä ne nesteetkin on valmiina. Ja tässä tullaan nimenomaan siihen pisteeseen, että kaikki ei mene ihan niin kuin Strömsössä. Näitä sattuu ja tapahtuu ja aina tulee jotain ihmeellistä ja uutta. Mutta siitä huolimatta ollaan taas viisaampia. Älkää ostako kiinalaisia juttuja mistään tai varsinkaan muualta Eurooppaa, koska näissä voi olla jotain, että et sinä saa kuljettaa nesteitä tämmöisessä. Eli tästä taas opimme. Ja se, mitä mä suosittelen, niin käyttäkää teidän paikkakunnan lähi IT-kavereita, eli pienyrittäjiä ensisijaisesti, sillä ihan varmasti saatte niiden kautta ja meidän kautta luotettavia tuotteita. Ja ettei tule tämmöisiä niin kuin huteja, koska tämä aiheuttaa taas lisää harmia taas sitten toiseen niin kuin asiakkaan päähän ja harmaita hiuksia. Mutta kaiken puolin suosikaa pienyrittäjiä. Ja tämä episodi alkaa olemaan sitten tässä. Ja pitutukseltakaan nyt sitten ei voitu välttää. Mutta jos tykkäsit videosta, nakkaa hei joku kommentti ja laita seurauksia. Katsotaan, että mitä ensi kerralla sitten keksitään. Laittakaa muuten myös kommenttia, että mitä mahdollisesti kaikkea te haluaisitte ehkä nähdä tältä puolen. Eli ja jos on jotain ideoita, niin saa heittää. Meiltä löytyy kaikennäköistä tietokoneromua ynnä muuta, niin jos tulee mieleen, niin
mitä haluaisitte mahdollisesti nähdä, että ruvetaanko tässä rakentelemaan kaiken näköisiä raketteja, räjäyttelemään koneita vai mitä te haluatte nähdä, niin koitetaan kehitellä. Mutta minä kiittän ja kuittaan. Nähdään taas ensi kertaan, elikkä ensi episodi. Moro!